Mikä sä oot? Sä oot tää... Mä muista sun nimeä, mutta tämmöstä jotain zombipeliä. Jep, zombipeli. Eiks se oo hauskaa? Mistä mä näen mun kolikot? No. Noniin. Nyt on paljon tavaraa. I am ready! Noniin zombit, sä ihan tyhmää! Ja kuolit! Tämmöstä sotapeliä. Die! Kuolkaa kuolleet. Hyvin normaalia, että kuolee. Kyllä. Juolekkäs, kun nämä zombit on paljon nopeampi. Zombeja pitäisi olla kyllä ihan hitaita, mutta että ihmiset olis näin hitaita. Siellä mun takana on pari porukkaa. Mikä tää heittelee tätä tavaraa? Help me! Onneksi mulla on paljon tuolla ammua. No niin, kyllä tää oli selvitty tää juttu. Tosiaan tämmönen peli. Tämmöistä pelaillaan. Next. Batlaamaan tämmösten miokkojen kanssa. Backerino. Deblow. I am retty. Ellei fretty fat spare pizza. Täs pitää nyt vaan tappaa 50 zombia, hiukan vähän zombia. Ei kun ihan sarkas nyt. Aika paljon. Niinku... Sen pitää selvitä tämmönen määrä, tämmösiä. Älsyttäviä. Joka on koko ajan headshottia. Joka pystyy näin. Ja tämmöstä sotapeliä. Mörkösotapeliä. Kuolkaa! Mä ainakin toivon, että me pärjätään. Paitsi, että se on kyllä ärsyttävää, että ihmeen helikopteripopteriin pitää mennä erikseen. Tää on ihan sairaan ärsyttävää. Mutta en mä nyt sen isompaa ajatellut tehdä videoa tästä. Mut moikka!